Otetaan sinun kaverin mukaan. 12 Füße. Also wenn man es zuschließen muss, muss man die Tür ein bisschen öffnen. Muss man die Tür etwas... Oletko valokkossa? Ah! Niin kuin laitetaan lukkoon. Joo. Hyvä. Yes, sorry. Ja vasempaa yläkulmaa nostaa. Yes. Hyvä. Jos säätää, niin sen saa sitä, mutta se on nyt noin. Hyvä. Okei. Nyt mennään kokeilemaan vettä. Juomaan vettä! Hyvä. Joo! Eli juomaan vai uimaan? No uimaakin vois, meillä on pyyhkeet mukana. Saatte mennä, jos haluatte. Herran Jumala. Ei me mennään sit, me mennään vähän vielä kiertäilee. Käydään maistaa vettä. Niin, mennään vaan maistaa sitä. Ei me nyt kehdata tää ei oo vielä meidän. Ei. On ihmiset, on käynyt uimassa. Täällä? No täälläkin kävi yksi uimassa, mutta on kanssa käynyt muillakin mökeillä. Okej. Joo. Selvä. Alltså, så sitter vi slut så kan svømme. Da, kom her. Ja tää apropi amtinen objekt, man har helt säkert. Okei. Erikoista. Niin sen takia se ei ollut edes niin iso vitsi, että saunaa lämmitetään. Ei se kyllä. Joo. Jonkun verran semmoista, Ei, se on mitä näkee itekin, niin Joo, en mä kysytään semmoista. välillä, että pääseekö niinku koe yöksi vaikka. Ai jaa! Ja tämmösiäkin on. Äsken så tycker de frågar öpsiä Mut proben se ei joka mökkiin sovellu aina. Robin, no, really? Yeah. Okay. But like in this kind of place they usually know because there's like lots of valuables in here. Yeah. Guns or something, so no. Ei todella, ei se on mun mielestä. No ehkä sveitsiläiset on myös vähän niinku konservatiivisia, mutta Joo. se ei niinku sovi. Se ei ole vähän röyhkeetä mun mielestä. Joo, sit tietyllä tavalla ihmisellä unohtuu se mökikaupassa. Joo, ei sovellu. Da kan man Platz machen, wenn man nicht mehr macht. Joo. Sitten voi istua tähän, jos ei enää jaksa kävellä. Just näin. Tossa on kyllä makeet maisemat. Tosta itse varastotakaan kun katsoo sinne rotkoon vielä, niin sitä ehkä vois vielä. Se oli hieno. Joo. Die Bäume, sie haben so schön noch. Ja. Bonsai-puu oli se. Ja bonsai, no niin. Nyt se tulee. Yes. Hyvä. Tuolla on taas täyttä, mutta jos tykkää niin kalliomaisemista, niin tästä katsoo ne. Se on kyllä kans hieno omalla tavalla. On. Se on jylhän näköinen. Ja, muss ich. Das ist mega schön. Sehr lang. En mä ois voinut unelmoida samoin. Mahtavaa, että löytyy. Hänelle nimenomaan. Niin. Vähän alasvampaa. Joo. Hyvä, että on nyt tuloja. Pikku niinku sydänpoppaus Joo. siinä oli välillä. Ja mä selitin vielä tuosta maanmittauslaitokselta, joka on laajuudessa Niin. nimenomaan. Joo. Niin kuin Pressi oikeastaan Joo. hoitaa kiinteistöissä, niin valtakirja oli oikein, siinä riittää se syntymäaika, mikä on
Se pitää olla vaan hänen passistaan kuvat nää laivuutohakemukset. Meillä on mukana. Hyvä, mä nappaan sitä itselle samassa. Jos sopii, niin Pitää äkkiä autoon mennä. Hakee ja joo, muistaa sen. Mut sun passia mä en tarvii. Okei. Mulla on verkkopassitunnusten kanssa. Mutta sitten taas äidille, kun hän tulee kaupantekoon, niin sinne ei koske. Meillä on hänen passin kuva myös mukana. Mitä ei tarvitse tässä vaiheessa? Mä nyt tarvitsen kaupanteon, kun vasta ottaa hänen vastaan. Tää tulee passi. En varmasti tiedä. Ist offen.
Wir können den aufmachen.